Heippa! Tullaan katsoa mun kepparimaidei. Tänään ei ole mikään ihmeellinen päivä, mutta silti mä ajattelin, että mä nyt kuvaan. Kello on nyt 1 aamulla ja nyt mä menen treenaamaan. Käydään tsekkaa, mitä heppoja mulla on pihalla. Tässä on Stella, tai no siitä voi sanoa Pipsa tai Stella. Shadow, Poju, Kaunotar, Tykki, Riki, Rida ja Hani. Ollaan aloitettu tekemään tänne jotain rataa. Huomasitte varmaan jo kellä meen, koska siellä oli varusteet päällä. Eli Shadowlla. Ja sitäkin voi kutsua Shadow tai Myrsky. Nyt mä treenaan ja mä en tiedä vielä kuvaanko mä, koska täällä on niin kylmä. Mutta joo. Seuraavaksi kääntäkää teidän puhelin pystysuuntaan. Vedettiin loppukäynnit, niin nyt otetaankin jo varusteet pois. Enemmän sellainen maidei, missä mä treenaan heppojen kanssa. Siirryttiin esteet ja nyt varustetaan jo kouluhepoista. Lähdetään kunnon maastoon Tykin kanssa. Ja laitetaan varusteet päälle. Sitten lähdetäänkin jo. Justiin päästiin tänne maastoon. Pitää vähän pidättää. Täällä on niin kaunista. Tultiin nyt tälle ja mä unohdin ottaa Pipsalta varusteet. Mutta mä otan nekin nyt samalla pois. Mä oon sitten taas kun tuun tallille, mutta hänelle saa jäädä loimiin. Kello on nyt 5. Tai no 10:05. Ja mä oon menossa nunkvarille. Mä en nyt kerinkään kuvata, kun mä tein iltatalliin, mutta mä tein sen tosi nopeasti. Mutta mä teen tämmösen. Mä nyt lopetan tämän videon, että kiitos kun katsoit. Ja jos katsoit tähän asti, niin seuraa ja tykkää, niin tulee lisää.